Projekteja kasaantuu pöydän alle, mut kuka niitä alkaa? Hei miettimään. Aamukahvin äärellä ajatus on hidas, mutta jossain on kipinä odottamassa. Nyt ryhdytään projektielämään, ei vaan unelmaan. Nyt lähdetään. Kaikki alkaa yhdestä pienestä askeleesta. Kaikki alkaa yhdestä pienestä askeleesta. Lista kasvaa, se pelottaa pientä mieltä, mut pelko ei tee mitään. Se vain jää.